Siellä lentää lintuja. Kato, mitenkäs. Suhuttaa vähän. Vettä suhuttaa ja aurinko paistaa. No niin. Pimmeä on. No niin. Se on taas viikonloppu mennyt. Mennyt viikonloppu, joo. Tuossa. En aja ennen tänä syksynä. Pesin. Pesin kissa on tuossa rijahnut. No niin. No niin, täällä ollaan. Ei kun vaan tervehys ja hyvää maanantakki. Joo. Tuossa vaan katoin, että jos on vielä laittu. Öljyt, öljyt vaihon. Kyllä jäämässä tuolla kiekon vielä ja onko sitä tulko sitä oikein mieltä? Kestääkö tää? Kato miten vettä tullut vielä. Tasapainossa pitää olla, niin nyt alkaa näkyä tuossa. Joo, eikö tuo ole tasapainossa jo? Hyvästi on. Likaset on jäänyt tuotakin vielä. Oi, miten likannu. Se on tuo. Joo. Pesurilla, painepesurilla. Tuossa äsken kuivattelin sitä ja kuivattelin tuota ja tämmöstä laiton pesuun. Tää on. Ei oo mikään vahvoa ainetta. Ei oo. Ei oo vahvoa tuo. Ei se oo. Biologisesti hajoamme varmasti. Joo, tuosta huomasin, että ruuvi on pullut täältä. Tuosta on pullut ruuvi. Tuosta näkyy. Siinä pitää ehtiä ruuvi. Sitten huomasin vielä toisen vian vielä. Toisen vian hommasin. Tästä kun kahtoo tuonne. Tästä kahtoo, niin huomaa vaan tarkkaan. Tuosta kunne kahtoo. Tuo pitää laittoa ennen. Minä ihmettelen, kun tässä taustakilipeltti tässä ei ollut. Tässä tälleen. Kato, se on nyt kun tuona poikki. Tuosta. On poikki tuosta. Joo. Joo, niin katon. Kumman peilin laidas. Mulla on nyt sen takia. Aikoinaan kustommiin tein. Tää rosteri on ja nyt taas tarvitsee tuota akkupurakonetta. Kehvili miten on. Tulla on hiekka tänne. Ani äsken piti purkkantua. Kumpa näitä laitetta? Kato ottaa. Siinä alumiini. Taustapeldi. Mitäs se on? Rosteri. Tää on painava. En sitä käyn nuokkannu. Ruuvin reijätkään ei käy tähän. Se joutuu tekemään. Tämä on aika painava, että tähän putuu vaan pois tämä. Joo. Tuossa mennään.
tuolta. Linnut tekee muuttaa. Talvi tullo. Kyllä nuokkin vaihtuvaa. Ei näy vielä. Mennään sinne eteenpäin. Joo. Onkohan tuossa vastaruvi näissä? Onhan niissä vastaruvi tuolla. Joo. Mitä katto löytyykö kuvan mieli ruuvi tuon? Mistä on puonut? Täällä piti olla niitä. Entisestä pyörästä jäi. No, eikä mökistä ehtimässä. Ei mökistä. Tuossa asmut on. Kuuskuola on tämä. Kuuskuola. Radiovauva tuossa pelkästään. Ei käyttämään tähän, ei. Käypä lyhyen liian. Eli rengat on tannut mennä. Tämä on viimmo. Joo, no ne jätkettä mennä. Ei, tuohon löytyy varmasti tuolta. Kepikin miten on. Tuommoista hommaa vielä pitää tehdä. Meni nuo. Kengät täytteen. Urat meni täytteen tuota. Ja tästä tämä tuo. Tuosta nyt ne entiset meni tuonne. Tuonne. Ne entiset säkit. No niin, palat. Tottaan käpikö tämä pohjavako tämä ruumi. Ei se voi. Tähän löysällä. Tämä on löysällä tämä. No niin. Onko tuo hyvä nyt? Samanlainenkin löytyy tuota mökistä. Tuommoisen menisi laittaa, mutta tuo on erilainen tämä. No niin, siinä on tappokytkin. Tappokytki on taas valmiina. Jatketaan tätä huoltohommaa nyt. Nähän pois avain tuosta. Nyt vielä se porakone jäi. Nuo on vielä laittamat ja päivä on näin tässä mennyt kohta. Vielä häkemään sen porakoneen. No, tuo ainakin nyt on laitettu. Aurinko paistaa. Tämmönen on keli.
Vielä hakemaan nyt, tuohon pitää porata reikiä ja entinen otto pois. No niin. Tuo haittu tuo. Halpa kone on haittu tähän. Mutta aika mukava porata reikä on tuohon rosterille. Mitähän rosterin laitan? Me nyt tämmöisen päädyin tässä. Aika pienet on nuo ruuvit tuonne. Kehpelin aika pienet on nämä. Tämmöiset näkyy, että mennään poikki. Kun monttu mennään, niin se hurahtaa poikki tämmöinen ruuja. Tämmöinen, kun tuo on painava. Täällä laittaisi nuo alapuolelle ja yläpuolelle panisi. Yläpuolelle ottaisi tuolta paksummat 6 mm ottaisi yläpuolelle. Noilla porilla ei kyllä mene tuohon rosteriin. Ei mene natissoon vaan. Nämä on hyviä tämmöiset. Missä on 2.5 nämä. Tähän ei sitä laittaa kierrosta liikkoa sitten. Pakita otetaan välillä. Sehän ei kato käsissä millään. Ei kato käsissä millään. Ei ole mitään tässä. No niin. Kyllä tuohon suurtaisi 6 mm. Olisikohan tuolla romulaatikossa 6 mm? Periä. Teriä tuossa se olisi, mutta sekö on jo. Tuo jo mirkelli, millä se olisi teroitettu. Smirkelli. On pilolle mennyt tuo. Sen läpi katota. No niin, tuota. Pilen 20 ruuja. Tuot niitä männöä tuolla. Ja niin kuin huastelis toisille. Kello on jo yli 6. Hyvä ihme. No niin. Tuota pannaan vielä stabilointiainetta pannaan tankkiin tämmöstä. Tuommoista pannaan. Mihin huomenna tankko on tästä? Tuo vähän laitettu. Niin huomenna tämän tankin. Oi. Joo. Tuossa mulla. Niin huomenna täytyy sitten rumsuttelemaan. Tää on tämmöstä vähän. Mie en tiedä mitä tää oikein tarkoittaa tämmönen, mutta en jopa nyt tankkaan pitäisi syömään. Huikassa on. No niin, tämmöstä tänä päivänä maanantaina. Pakkanen tullut, mennään kirkossa. No niin, nyt se on paikalla. Tuommoisen mie saan nyt siitä. Suhkot samaiset ruuvit tuohon löysin nyt, tuohon ylös. Vähän pitemmän laiton mustat nuo jo. No josta käytetyt varmaan tuolista. Nyt ennakoitaan vahingon tulos. Siinä pikkusen vinossa on vähän tämä. Tämä on suora tämä reuna tässä, mutta. Mutta on pikkusen sahattu vinna vähän tuo. Tämä levy tähän. Joskus tein. Nyt se kestää. Kato. Ei tule vahinkoa ennen. No niin, ketjut on pesty ja niin kuin näkkäät. Kiritty on ja kiritty ja pesty on ketty tuota ja tuonne sais kyllä katoa äsken, että tuohon sais
jonkun palikan tuonne välleen. Tuossa. Tähän välleen, tähän. Jonkun pehmukke, että se ei hakko sitä. Ei. Nyt se hakko vaan tälleen vähän. Siinä on varmasti joskus ollutkin. Varmaan tarkoitettu, kun siinä reikkeä mitään ei ole. Jonkun kumitöppäsi sinne voisi laittokin. Joo. Vastikaisesti voi jäädä. No niin. Tämmöstä. Nyt laukkaan tää pyörähomma. Ei tästä tule ennen. Tääkin pitää tehdä ajallaan pois. Ajallaan, kun nyt on vielä kykennyt tekemään jo. Kun ei ole kylmä. Joo. No niin. Ei muuta. Palaatte mitä tullaan. No niin. Hei. Joku hyvää jatkoa. Moi.